mun mielestä meillä on ollut tosi hienot kuvaukset, jotenkin levolliset. Tuntuu, että me ollaan kuvattu jo tosi pitkään ja on ollut niin vaikeita, haastavia kohtauksia ja kaikkea, mutta musta tuntuu, että me ei ole mitään, mikä olisi jäänyt vaivaamaan. Lauran kanssa työskentely oikeastaan alkoi hyvin pitkälti aluksi siitä, että ei tarvitse pelätä. Me ollaan käyty tosi pitkiä keskusteluja siitä, että miten maalari, niin kuin, miten minä ajattelen. Enhän mä voi siitä puhua, miten Helena ajattelee. Antti ei ollut kertonut mulle ihan kaikkea etukäteen, mitä kaikkea mun pitää pystyä tekemään. Et me oltiin sovittu tietyt kohdat ja mun pitää pystyä maalata tähän tauluun, tämä kohta ja tähän, tämä kohta ja näin. Mutta sitten kun me kuvattiin, niin yhtäkkiä tavallaan kun nämä oli tehty, mitä oli sovittu, niin ei tullutkaan kiitosta, vaan Antti antoi tavallaan aina jatkuu paljon pidempään. Ja ensimmäisen kerran, kun tämä tapahtui, mulla oli semmoinen pieni tyhjä hetki, mä en tiedä, mitä mun kuuluu tehdä, mutta sitten mä vaan tällain rauhallisesti otin vähän lisää väriä ja rupesin maalaamaan lisää sitä taulua ja kaikkea. Sitten jotenkin ihanasti siinä huomasin, että mä olin ehtinyt harjoitella ja olla Annan kanssa niin paljon ja ehtinyt tavallaan, että mä en, vaikka mulle tuli semmoinen hetken säikähdys, niin mä en lamaantunut. Ehkä se, että miten se maalaus siinä elokuvassa uskottavasti valmistuu, niin kyllä se kuitenkin mun mielestä eniten on se, että Laura pystyy olemaan uskottavasti taidemaalari siinä tilanteessa. Joo, Annan kanssa vietetty aika on ollut mulle ihan korvaamatonta. Niin kuin Annan katseleminen, se, että mä oon tosi paljon ollut vaan sen työhuoneella ja katsonut, kun se maalaa. Et se kohtaushan siis kuvataan 50 kertaa. Eli jos Laura tekee siihen niin kuin 50 kertaa jonkun viivan, niin se pitäisi välissä poistaa siitä. Ja silti sun pitäisi olla poistamatta sitä muuta maalausta. Se on ihana, minkä Anna opetti mulle, mikä on mulle niin kuin suuri oppi kaiken kaikkiaan tässä. Että virhe, että taiteen tekemisessä ja maalaamisessa, että virheitä ei ole. Että se on mahdollista tehdä virhettä. Musta oli hauska, kun mä nyt sanoin Lauralle, että sit kun sä hiot sitä maalausta, niin et hio sitä sit samasta kohtaa koko ajan. Mutta Laura tietysti toimii niin kuin näyttelijä, eli hän aloittaa aina täsmälleen siitä, mihin se edellisellä kerralla jäi. Mutta tässähän törmätään taas siihen, että siihen tulee reikä siihen maalaukseen. Kaikki, mitä jälkiä siihen tulee, ne voi pyyhkiä pois, voi lisätä, voi korjata. Niin tavallaan mä en pelännyt enää kuvauksissa sitä maalaamista, koska mä olin jotenkin sisäistänyt sen ajatuksen, että mä en voi tehdä virhettä. Mä oon verrannut paljolti niinku sitä, mitä Lauran pitäisi nyt pystyä tekemään, niin että se on niinku tanssi. Se on tavallaan niinku se, että se on koreografia, joka sen pitää pystyä tekemään sen maalauksen kanssa. Siis aina kun tuodaan asiantuntijoita elokuvakuvauspaikalle, niin se aina luo ongelmia. On sitten mitä vaan asiantuntijoita, vaikka ne olisi hevosoppaita tai ihan mitä tahansa, koska he tietysti silleen makromaisesti suhtautuu siihen oman työhönsä. Et mun pitää pystyä olemaan niinku tarkkaavainen ja kiljua, että tämä ei toimi, jos se mun mielestä ei toimi, vaikka se ohjaajan mielestä toimisi. Mutkatonta se ei ole ollut, mutta Annan kanssa on ollut tosi kiva tehdä sen takia, koska se mistä on puhuttu, niin on hoidettu ja se, että mä itse en pidä niin hirveästi lampaista, että sudet kiinnostaa mua enemmän. Krista ja Kristan henkilö Helena Westermark oli tosi merkittävät mun Helenelle sen takia, että Krista tai ja tää Helena oli semmoinen ilon tuoja. Aina pitää tajuta se, että mitä ikään kuin roolia näyttelee siinä kokonaisuudessa. Että tämähän ei ole elokuva Helena Westermarkista, vaan tämä on elokuva Helen Scherfbergistä, niin mikä on tavallaan se niin kuin myös, että he olivat elinikäisiä ystäviä. Tämä näytteleminen ei toimi yksipuolisesti, vaan se on vuorovaikutusta, että kaksi näyttelijää, vaikka toinen olisi sivuhenkilö ja toinen päähenkilö, ne on täysin yhtä tärkeitä, koska jos toinen ei toimi, niin toinen ei myöskään toimi. Ja sillä on vielä suurempi merkitys, että ne vastanäyttelijät on hyviä. Ja sen takia on aina silleen, että jos vastanäyttelijät on todella, todella hyviä, se on musta aina semmoinen paikka, että jes! Koska silloin myös itse näyttäytyy parempana näyttelijänä siinä, kun voi vähän niin kuin, olla niin kuin niiden kanssa jossain vuorovaikutuksessa. Kaikki ne henkilöt, ketä tässä elokuvassa nähdään, niin tuo esiin erilaisia puolia Helenessä. Ja Jompen kanssa meillä on ollut ihan superihana. Me tehtiin jo aika paljon töitä myös kanssa ennen kuvauksia. Me käytiin yhdessä maalaamassa. Me puhuttiin tosi paljon käsikirjoituksesta ja näistä henkilöistä. Jokainen näki, että siinä kaksi liekkiä leimahti yhteen suureksi loimuksi. Tässä niin kun se korostuu se tutkimustyön itsellä ainakin, että sitä halunnut niin kun ymmärtää mahdollisimman
tarkasti sitä henkilöä, jota lähtee esittämään. Ja se on myös ihanaa. Jomppi on ihan superkunnianhimoinen. Se on lukenut niin paljon. Se pystyi tosi paljon kertomaan mulle, niin kuin, että mä olin lukenut Helenestä, mutta se oli lukenut niin paljon Einarista siitä, miten Einar oli kuvaillut Heleneä ja miten, minkälainen niiden suhde on ollut. Tässä mä oon halunnut kuitenkin, että tämä elokuva on niin kuin eri lailla kerrottu sen takia, koska tämä kertoo niin kuin taiteilijasta, joka oli myös tosi tarkka väreissä. Et jos katsot mihin vaan tänne meidän setissä, niin nämä värit on kaikki siitä väripaletista, millä Sjärpek aikoinaan maalasi. Tällä hetkellä en osaa sanoa, ollaanko me menty kohti täydellistä tai täydellistä tuhoa, mutta ainakin me on menty kohti sitä, mitä me on ajettu takaa. Mä oon aina sanonut, että kuvailu on aina helppoa, jos on hyvä lavastus, hyvä puvustus, hyvät näyttelijät. Vaatteet on erittäin olennainen osa tätä. Jos joku ei käytä vaatteita hyväkseen ohjatakseen niin kuin draaman elokuvaa tai muuta, niin mun mielestä se on niin kuin yhden vaihtoehdon niin kuin poisjättäminen. Ja tässä tapauksessa niin Helenellä oli niin kuin ne valokuvissa näytti jotenkin ahdistavilta ne kaulukset, ja sitten kun siihen haluttiin semmoinen erilainen ryhti, koska hänellä oli tämmöistä erilaista ryhtiä ja maalaamisen, niin sen takia ne kaulukset tehtiin varmaan 5 kertaa, niin se tehtiin mahdollisimman epämukavat. We made some stuff really uncomfortable for her. Like these colors. This one was the first one, but this was too soft, so we made another one. And this one looks like that. So it's like paper, and it's really against your like skin, and she can't really move her head. Musta tuntuu, että mä arvostan vielä enemmän Anttia ohjaajana. Se on niin tarkka, se on niin vaativa, se ei ole mitään päästänyt tavallaan ohi, vaan sillä, että no, se oli ihan ok, vaan sitten me ollaan hiottu ja haettu ja tosi paljon. Että tämä on ollut haastavaa, mutta ihanaa. Eli nyt kun alkaa tämä toinen jakso tästä elokuvasta, niin meillä on periaatteessa koko se kantava tematiikka, mikä elokuvassa on, eli Einarin ja Helenen suhde. Se on täysin kuvaamatta. Kaikkien muiden ohella odotan kyllä sitä purjehtijamaalauksen maalaamista. Siinä on jollain tavalla semmoinen niin, kuin niin iso merkitys sillä hetkellä ja sillä taululla. Ne kohtaukset on tosi tavallaan intiimejä ja semmoisia merkittäviä just elokuvan kannalta, että ne on osittainen elokuvan sydän, mitä siellä tapahtuu, niin jotenkin se tuntuu ihanalta, että me lopetetaan tämmöisiin merkittäviin kohtauksiin. Voi tulla aika haikea olo sitten, kun sanotaan viimeisen kerran poikki.